Täällä on meillä helmipeli menossa. Mä en tiedä, että jaksaako. Tässä on aika terävä grafiikat. Ei oo kuule antialisingit vituisolle. Näin pois. Tähän pyörii seekalla. Kaverin kanssa pelataan kaksin peliä tässä. Tän on joskus 70-luvulla munaa pystyssä hakannut. Ei helin. Tämä meidän kännipeli ja ykkönen. On vähän kierrettä siihen lyönni. Jätkä kusia, 10 pistettä.